Oikeastaan meidän pitäisi heti ensimmäisenä tehdä se päätös, että mikä on se meidän tavoitetila. Ja mielestäni tässä pitäisi tehdä sellainen kunnianhimoinen tavoitetila, että Suomi on hallituskauden jälkeen digitalisaation kärkimaita. Ja tähän liittyy myös samalla johtaminen. Jos me saadaan luotua tämmöinen visio, jossa Suomi on maailman kärkimaita 4 vuoden jälkeen, niin se tarkoittaa, että sitä täytyy myös johtaa jämäkästi. Se tarkoittaa, että meidän pitää kyetä luomaan ministeriöiden yli menevä tämmöinen poikkihallinnollinen hanke, jolla on yksi henkilö, joka vastaa siitä, että näin tulee tapahtumaan ja myöskin sitouttaa kaikki mukaan siihen muutokseen. Mielestäni meillä on aivan loistavat edellytykset lähteä viemään, että meillä on yliopistouudistus tehty muun muassa, jossa on pyritty siihen, että sieltä me saadaan niin kuin entistä enemmän sitä osaamista ja myöskin tutkimusta. Meillä on ammattikorkeakoulu-uudistus, jossa on omat osaajansa ja siellä näkee, että siellä on valtava määrä innokkaita, upeita ammattilaisia, joilta löytyy ajatuksia ja siellä on opiskelijoita, jotka pitää päästä valloilleen sinne tulevaisuutta luomaan. Tämä on erittäin hyvä näkökulma. Me usein ajatellaan kamalan niin kuin rakenteista lähtöisin ja ministeriöistä lähtöisin semmoisina isoina ilmiöinä. Ja kun meidän pitäisi muuttaa tämä asento siitä, että me tehdään töitä ihmisiä varten, jolloin meidän pitäisikin lähteä siitä, että meillä on erilaisia kansalaisryhmiä ja miettiä, että miten me voimme tehdä meidän kansalaisillemme parempaa yhteiskuntaa. Mutta se vaatii sen, että me lähdetään sieltä kansalaisesta liikkeelle. Et ehkä meillä on vähän liian vanha-aikaiset työskentelytavat. Me mennään niinku semmoisen perinteisen kaavan mukaan. Me puhutaan digitalisaatiosta, mutta silti me itse toimitaan ihan niinku niillä vanhoilla kaavoilla, jotka on ollut luotu ihan erilaiseen niinku yhteiskuntatilanteeseen. Ja jos me mietitään nyt digitalisaatiota, niin otetaan vaikka näitä uusia tapoja, jolla näitä asioita voidaan viedä eteenpäin, niin joukkoistaminen. Niin miksi me ei käytettäisi joukkoistamista keinona, niin silloinhan siellä on meidän eduskunnan kansanedustajat, siellä on ministerit, siellä on virkamiehet, siellä on ne yritykset, siellä on kansalaiset mukana ja sitä kautta haettaisiin niitä uusia polkuja Suomelle. Tämä on todella kiehtova kokonaisuus, että me tiedetään, että maailma tulee olemaan terveydenhuollossa yksilöityä terveydenhoitoa, jolloin me pystytään tämä geenitieto ja nämä meidän niin kuin kansalliset tiedot, jotka löytyy erittäin laajassa mittakaavassa ja sitten yhdistettynä niihin henkilökohtaisiin tietoihin, niin sieltä on tulossa niin kiehtovia mahdollisuuksia meidän ihmisten kannalta, ei vaan terveyttä edistävään näkökulmaan nyt, mutta myöskin meidän niin kuin hoitoon liittyen. Me kannatetaan sitä, että jokaisella on tämä omat tiedot hallinnassa. Ja tähän suuntaan me ollaan jo lähdetty viemään kehityspolkua. Tästä voidaan hyvänä esimerkkinä ottaa Kanta-arkisto, jossa on meidän suomalaisten terveystietoja jatkossa hyvinkin kattavasti. Ja Kanta-arkistossa jokainen voi mennä katsomaan omia tietojansa ja siellä on myös logitietoja, missä hänen tietojansa on käytetty, missä yksikössä. Ja näin ollen me nähdään jo siellä niitä kehityssuuntia, johon meidän tulee vielä. Eli meidän puolueessa me halutaan niin, että jokaisella on ne omat tiedot ja minä voin siellä kertoa, että näitä tietoja saa vaikka käyttää kolmas osapuoli, jos vaikka niitä terveystietoja halutaan yhdistää jonkun terveyttä edistävän palvelutoimittajan tietoihin, niin meidän mielestä siellä kansalaisella pitää olla mahdollisuus kertoa se ja sujuvasti myös saada ne tiedot toimitettua kolmannelle osapuolelle.